Tervehdys! Tajusin tuossa, että mulla ei ole oikein minkäänlaista esittelyvideoa itsestäni täällä mun YouTube-kanavalla. Ja sittenpä tuumasta toimeen ja tässä se tulee. Minähän on nykyään tämmönen, että mä en suunnittele näitä omia ulostulojani mitenkään, vaan teen asioita niin sanotusti omasta valostani käsiin ja niin tämäkin video nyt tulee. Mä oon siis Oikarisen Solja ja mukava, että oot täällä kanavalla. On tällä hetkellä täällä Hyrynsalmen lähteillä, tämmöisellä uudella lempipaikallani, voimapaikallani. Ja mä oon perheeni kanssa asunut täällä Hyrynsalmella nyt vuoden päivät ja tultiin tänne Ranskasta, Averonista, eli tuolta lounaisesta Ranskasta, jossa meillä vierähti 7,5 vuotta. Ja toi reissu oli mulle jo toinen Ranskan kierros, koska mä aikaisemmin asuin jo vajaa 10 vuotta Pariisissa nuorempana. Eli Ranska on tässä inkarnaatiossa tullut mulle tutuksi. Ja nyt on ikään kuin tämmöinen paluu juurille, että Suomen paluumuutto alkoi kutsumaan. Ja sitä siellä aika pitkään hauduteltiin, että milloin se sopiva hetki on. Ja ei ollut ajatusta, että minne päin tullaan takaisin Suomeen. Teemme molemmat aikuiset etätöitä meidän perheessä, eli se paikka olisi periaatteessa voinut olla mikä vaan. Mutta sitten niin sanotusti sattumiinhan en tokikaan usko, mutta sattumien summana sitten tultiin tänne Hyrynsalmelle ja se on ollut ihan hauska siinäkin mielessä, tai hauska, että Kainuusta mulla on juuret, mä oon Kajaanista alkujaan lähtenyt maailmalle mutta hauska juttu oli se ja mielenkiintoinen, että kun tupsahettiin tänne Hyrylle, jossa muistan ehkä käyneeni lapsena, en paljon muista mitään, mutta ehkä olen käynyt joskus, että tämä ei sillä ollut tuttu paikka. Mutta kuulin sitten, kun olin tänne muuttanut, että mun isän puolen sukujuuret on sekä isän että isän äidin puolelta täältä Hyrynsalmelta. Eli toisin sanoen tulin juurille ja se ei nyt mua yhtään yllätä, että se asia on niin. Nämä siirrot elämässä, niin monestihan siellä on aina sellainen, vaikka tietoisesti asioita ymmärrä tai tajua, niin sitten jälkeenpäin se ymmärrys tulee, että mikä merkitys jollakin siirrolla tai kulloinkin on. Jes, mutta mitähän muuta. Mulla on tämä YouTube-kanava ollut aika pitkään jo. En muista milloin sen laittanut, mutta ihan varmasti käynnistin mun lauluja varten. Olen siis alkujaan laulaja ja laulunkirjoittaja ja varsinkin se Ranskan aika niin oli oikeastaan siis se ensimmäinen kerta siellä Pariisissa oli ihan omistettu musiikin tekemiselle. Ja sitten mulla oli tollanen vuonna 2012 suurin piirtein siinä ympärillä niin hyvin iso elämänmuutos, jossa oikeastaan niin kuin kaikki, eikä edes oikeastaan, vaan kaikki lähti niin kuin uudelta pohjalta liikenteeseen. Ja sillä tiellä minä olen tällä hetkellä. Mähän olen nyt viime vuodet sitten, mitä olen tehnyt elämässäni, jos puhutaan tällä, että työkseni niin tehnyt, niin valoshamaanihommia. Internetissä aloin tekemään suomalaisille sieltä Ranskasta käsin, niin kursseja, tai en tuosta kurssisanasta hirveästi välitä, mutta sellaisia niin kuin meditaatio-kosmosmatkoja. Ja omaksi ihmeekseni silloin, niin ihmiset alkoi löytää mun matkoille mukaan. Ja nyt onko mä sitten 4 vuotta tehnyt näitä kursseja tai kosmosmatkoja. Ne on ollut mulla pääsääntöisesti 4 viikkoa kestäviä. Ja sitten mä oon tarjonnut samalla myös mahdollisuutta tämmöisiin yksilöllisiin katselmuksiin tai hoitoihin, minkälaisen lähestymisen niihin on halunnut ottaa. Ja sitä on siis tehnyt. Ja
netissä nämä on ollut toistaiseksi. Sitten mä oon aika ajoin aina muistanut tänne YouTubeen tulla myös tekemään kosmosmatkoja, meditaatioita. Ja aika nopeasti silloin, kun mä käynnistin mun jutut, niin musiikki tuli sitten yllätys mukaan tähän. Mä aloin huomaamaan, että oma ääni, oli se sitten laulu tai soitto, niin se on tosi voimakas, voisiko sanoa elementti tai tämmöinen työkalu siinä kosmostyöskentelyssä. Ja mulle se laulu on aina ollut hyvin läheinen ja se tuli siihen niin kuin oikeastaan aika itsestään sit mukaan tämmöinen. Puhutaan improvisaatiosta tai sitten puhun nykyään kursseillani omasta valosta laulamisesta, että laulu tulee omasta sydämestä ja valosta. Ja sitten mulla on noita shamaanirumpuja ja jouhikkoa myös käytän matkoilla. Joo, mutta YouTubekin yritän muistaa ja ehtiä. On ollut pitkään tarkoitus, että haluaisin aktiivisemmin tehdä näitä juttuja, niin että ehkä se yksi syy, miksi meni harvoin on saanut tehtyä, on se, että mulla tuppaa aina ne matkat venähtämään pitkiksi, vähintään niin kuin tunnin kestoisiksi. Mutta sitten tuli tuossa ajatus, että no eihän niiden tarvitsisi olla, että voisin tulla vaikka rummuttelemaan välillä ihan lyhyitä meditaatiomatkoja. Joo, että tässä kai se pääpiirteittäin nyt on tämä esittely, eli tällaisella matkalla on. Ja tervetuloa kuuntelemaan, oikein lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan näitä juttuja. Ja niin sehän tässä tuli vielä mieleen, että olen myös ajatellut, että voisi YouTubessa ruveta enemmän keskittymään myös, tai tekemään ton meditaatioiden ohella, niin tulla niin kuin puhumaan asioista, mitä milloinkin mielen päällä on. Että toki noilla kurssimatkoilla niin myös kertoilen, kun kysymys on, puhutaan henkisestä kasvusta. Tämmöinen termi, jonka alla toimin. Ja ehkä jos mä mietin, että mikä mua niin kuin jotenkin eniten innostaa tässä hommassa, niin alkujaan tämä lähti tämmöinen valoshamaanitoiminta itsellä käyntiin siitä niin kuin itseni hoitamiseen ja itseni parantamiseen. Et se elämäntilanne oli sellainen, että mä hain keinoja voidakseni paremmin ja sitten elämä johdatti minut sellaisten ihmisten pariin, jotka teki tätä työtä. Puhuttiin putsimatkoista, tehtiin silloin alkujaan tällaisia yhteisreissuja, eli käytännössä ne menee niin, että meditaatiossa yhdistetään omaan valomme ja valokehossa lähdetään sitten tekemään tällaisia matkoja. Saattoi olla, että hoidettiin tai jotakin ihmistä, ystävää, tai sitten tehtiin ihan niin kuin energeettisiä putsimatkoja johonkin paikkaan. Ja silloin kun tämä mulla lähti käyntiin, niin se oli aika hurjaa aikaa, koska siinä niin kuin alkoi semmoinen avautuminen tapahtumaan niin voimalla, että ymmärrys ei oikein meinannut pysyä mukana siinä. Ja sitten kun siihen prosessiin kuuluu myös tuoda valoon sellaisia alisessa alitajunnassa olevia vaikeita asioita, kipukohtia, niin sanottuja traumakohtia, niin sehän monella minulla myöskin oli niin kuin hyvin sellaista repivää aikaa silloin aluksi. Mutta siinä on koko ajan sitten ollut jo alusta saakka semmoinen voimakas sydämen ohjaus ja semmoinen voimakas tunne, että tätä mun kuuluu nyt tehdä, että vaikka oli hämmennystä ja kipuja ja vaikeutta, niin alkoi niin kuin vähän kerrallaan erottamaan se, että milloin on kyse mun ajatuksista, mun mielen tasoista ja niistä tunteista, jotka on hyvin tärkeitä. Me ollaan tultu paljon tunteiden kautta kokemaan tätä ihmisyyttä ja opitaan rakkaudesta ja rakkauden eri värähtelytaajuuksista ja meidän tunteiden kautta. Mutta sitten kun matka
jatkui, niin alkoi erottaa sen oman sielun äänen ja ohjauksen, eli oman valo-ohjauksen siitä mielen hälinästä. Ja se on sellainen olennaisin asia ollut itselle, että kun on oppinut kuuntelemaan sitä oman sydämen, oman valon ohjausta, niin se alkaa koko ajan niin kuin kirkastumaan ja niitä portteja aukeamaan entisestään. Ja mitä pidemmällä se oma polku kulkee, niin sitä selvemmin sen erottaa. Ja tavallaan niin kuin, vaikka vaikeudet ja haasteet ei varmasti ihmisten elämässä ikinä tule mihinkään katoamaan, niin se semmoinen niin kuin oman tien selkeys ja se valo vahvistuu. Ja niistä haasteista ja vaikeista tunteista, niin mitenhän mä sitä sanallistasin. Se kokemus sitten, mitä pidemmälle se oma polku tietoisessa mielessä, tämmöinen, että siitä niin kuin tiedostaa sen, että on omalla sielun matkallaan, niin siinä se niin kuin, siinä on semmoinenkin avautuu, että ollaan moniulotteisia sieluja. Ja tavallaan niitä haastepaikkojakin, niin niitä pystyy tarkkailemaan monesta tietoisuuden tasosta käsiin. Ja silloin ne inhimilliset kivut, mitä kokee täällä ihmisyydessä, niin se muuttuu. Siihen ne ei enää vie, niin kuin minuakin on paljon aikaisemmassa elämänvaiheessa, haasteet ja kivut on vienyt syvälle hyvin, hyvin kipeisiin ja raskaisiin kokemuksiin. Ja silloinhan se kokemus on semmoinen, että se vie sillain kaoottisesti. Ja se kuvitelma on tavallaan, että siinä on kaikki. Mutta sitten kun se alkaa avautumaan se oma valoyhteys, niin sitten sä pystyt tuntemaan niitä tunteita, mutta samaan aikaan toisessa tietoisuuden tasossa tarkkailet ikään kuin itseäsi. Että ahaa, nyt mä tunnen tämmöistä ja ahaa, mistähän tämä kertoo ja sitten mistä tämä tulee. Ja tällä valoshamaanitekniikalla on mahdollista lähteä tutkimaan niitä juuria niille tunteille. Vaikeille tunteille oli sitten vaikka pelko tai viha tai epävarmuus, syyllisyys, häpeä, tällaisia perustunteita ihmisen elämässä, niin kun tulee sellaisia tilanteita, niin sitten me valoshamaneina lähdetäänkin sinne sukeltamaan sinne sen asian ja tunteen juurille ja purkamaan sieltä sellaisia ohjelmia, jotka ovat tällä nykyisellä ymmärryksellä niin sieluttomia. Ja ne tulee hyvin, hyvin kaukaa. Ne juuret on todella kaukaa, jos ajassa mitataan, niin mistä ne ohjelmat on meitä seurannut. Joo, eli tämmöisiä ajatuksia tässä lähti nyt nousemaan. Tästä mitä teen ja mikä mulle tässä kohtaa on itselle ihaninta tässä työssä, on se niin kuin jatkuvaa, miten sitä sanoisi, että jokainen hetki on yllätyksellinen. On aikoinaan siinä kohtaa, kun itsellä oli niin kaikkein vaikeinta, niin on saanut eräältä rakkaalta valoveljiltä kuulla, että no eipähän ainakaan ole tylsää. Niin se on ihan totta, että nykyään sitä voi niin kuin hymyhuulella jo suhtautua siihen. Silloin ei niinkään. Mutta kun sitä avautuu siihen omaan sydämenohjaukseen ja omaan valoonsa, niin jokainen hetki, ehkä se yllätys tai yllätyksellisyys ei ihan täysin sitä kuvaa, mutta jotenkin se elämä on niin täyttä. Tämä menee nyt aika diipiksi, en ajatellut, että näin mennään, mutta koitan saada kiinni siitä, mitä mä haluan tässä ilmasta.
Eli sillä ei niinkään enää ole merkitystä itselle, että mikä se on se kokemus tai tunne tai asia, mitä tässä inhimillisessä elämässä on milloinkin kokemassa. Koska se skaala on laaja meillä vaikeista asioista ihania ja onnellisiin hetkiin. Totta kai onnelliset hetket ne on palkitsevia ja ihania ja kaikkihan niitä haluaa, mutta tässä kohtaa niin se tärkeä asia on, että se tietoisuus on itsellä, että kokee sitä rakkautta ja elää rakkautta, koska kaikki on rakkautta. Kaikki, mitä me koetaan jokaisessa hetkessä, niin on rakkautta. Rakkauden eri värähtelytaajuuksia. Joo, en tiedä, kadotinko sen pointtini nyt, mutta kai olin puhumassa siinä, että mikä mua innostaa tässä omassa työssä. Jos työstä voi puhua, tämä on tämmöinen itse valittu, jo ennen tänne tuloa valittu elämäntehtävä. No, se on se oleminen ja tekeminen. En mä sitä osaa sen enempää avata. Ehkä sitten näissä kursseissa se, että jos mä mietin sitä palvelutehtävästä on kysymys, että jos mietin suhdetta toisiin ihmisiin ja teihin, jotka tuutte mun meditaatio-kosmosmatkoihin, niin tietenkin se, että se ihme, itselle semmoinen ihme, että voi auttaa toisiakin matkalla. Sillä omalla kokemuksella, mitä olen itse kokenut, niin kertoilen siitä, mitä itse koen ja teen tätä valolaulua ja avaan portteja myös muille, kun yhdessä lähdetään sinne kosmokseen matkalle, niin se kun huomaa, että pystyy muita auttamaan, niin tottahan toki se on. Ja että muilla valosieluilla tulee oivalluksia omalla polullaan, niin se on se, mikä on semmoinen niin sanottu suola itselle tässä tehtävässä. Joo, no mutta ehkä mulla ei tässä nyt enempää. Tulihan tässä nyt hirveän pitkään tätä höpötystä jo, niin voisin ottaa ton rummun ja pikkasen pienen maistiaisen tähän hetkeen rummutella ja laulaskella.
tekee.